Lastenhuoneen seinälle kun katson, näen siinä kuvan enkelin. Kulkemassa yli suuren rotkoon, lapsia suojelee hän siivin valkoisin, valkoisin. Mä mietin joskus onko jotain muuta, jotain mitä en voi käsittää. Onko jossain taivaan valtakuntaa, siellä minne ihmiset ei näe, ei näe. Kerro mulle jossakin on taivaas, kerro siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle jossakin on taivaas, kerro siellä Jeesus asustaa. Ei siellä kukaan kysy papereita, eikä mihin kerhoon kuulutaan. Ei siellä tarvii enää laskelmoida, mitkä ihmissuhteet kannattaa, kannattaa. Siellä ei ole enää kyyneleitä, siellä ei turvauduta valheisiin. Siellä on vain joukko eksyneitä, jotka takas kotiin noudettiin, noudettiin. Kerro mulle jossakin on taivaas, kerro siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle jossakin on taivaas, kerro siellä Jeesus asustaa. Kerro mulle jossakin on taivaas, kerro siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle jossakin on taivaas, kerro siellä Jeesus asustaa.